Moikka! Nythän on lämmitelty uudelleen kaiken maailman televisio-ohjelmia, kuten napakymppiä. Joo, juontaja on vähän lyhyempi kuin ennen, mutta maan vetovoimahan vahvistuu koko ajan, että se on luontaista jatkumoa. Näin on. Tämä jatkuu tästä saumattomasti. Ota tosta joku koppi. All right, Sipe. Sä oot kattonut aikanaan paljon napakymppiä. Kyllä. Puhutaan nyt ihan asioista oikealla nimillä. Siinä on, mitä ei moni tiennyt, niin tämän legendaarisen Kaitsun säveltämä Se hyvä tunnari. Se on oikein hyvä. On, mutta nythän siinä on pianistina tämä Lennikalle Taipale, joka on ehkä vielä teknisempi ja niin sanotusti parempi pianisti kuin Kaitsu. Miten sä siihen suhtaudut? Mikä nyt on parempi? Molemmat todella kovia seppiä, mutta tämä napakympistä puheen ollen, niin nythän meillä olisi mahdollisuus tehdä tämä, mistä me unelmoitiin jo silloin vanhan napakympin aikaa. Apukymppi. Ei, vaan herra A, Toni, harrastaa kitaransoittoa, herra B, Simo, harrastaa rummunsoittoa, herra C, Ville, harrastaa bassonsoittoa. Niin vitsi, toi olisi kova jakso. Joo, mä oon tietysti ikävä hyllyttää tämä ajatus, mutta mä oon kyllä mennyt naimisiin tuossa noin 3 vuotta sitten. Niin, mun niin ehkä... mutta että voihan se sinne perheen ottaa mukaan, jos nyt valinta osuu vaikka herraan. Niin, tietysti. Se on siinä. Lähetellään lämpöä ja kaikille hyvä mieli. Oletko sä nyt ollut itse hirveän tulessa näistä? Sä kritisoit aiemmin tuossa aika kovinkin sanankääntein, että ei ihan lähtenyt. Niin, mikä siinä niin kuin nyt 2017 nyppii? No, itse asiassa musta se on ihan hyvä uudelleen lämmittely. Että ei siinä ole mitään muuta vikaa kuin se, että meitä ei ole kutsuttu tosiaan edes sinne yleisön puolelle. Kun siellähän on hienot semmoiset pyöreät pöydät, missä jengi syö hyvin ja katsoo viihdettä livenä paikan päällä, niin sinne olisi kiva saada kutsu. Mä ehkä vähän kritisoisin itse sitä, kun se aikanaan se oli niin paljon kivempi, kun siellä oli just Juankosken Martat ja joku tällainen Kannusperän erämiehet oli aina vieraana ja aina tuotiin niin kuin Kaitsulle villasukat ja kyllä. Sitten Kari sai lämpimäisen leivän ja se on vasussa piirakkaa ja nykyään sinne, en mä tiedä, herättääkö nämä hahmot ihan samanlaista sympaatsiaa? Niin, aika näyttää, että kyllähän Janne Kataja on hyvinkin ansioitunut viihdealan moniosaaja, että varmasti se herättää sympatioita kiinni.